Tervehdys autokierrätyksestä. Me ollaan tänään täällä Kuusakoski Oyn Heinolan kierrätyslaitoksella ja tarkemmin sanottuna sähkö- ja hybridiautojen esikäsittelypisteessä. Ja mulla on tänään vieraana täällä Tuomas Haikka, Kuusakoski Oyn vastuullisuus- ja yhteiskuntasuhdejohtaja. Tervetuloa Tuomas. Tervehdys. Ollaan tässä hyvässä turvallisessa ympäristössä, jossa tässä näkyy tämmöinen tyhjä kuori sähköautojen akuista ja kierrätyksestä kun puhutaan, niin tulevaisuudessa tietysti teillä iso rooli kierrätykseen nähden. Miten sä näet tulevaisuudessa, että miten koko elinkaari ja sekä valmistus että tämä kierrätyspää tulee tulevaisuudessa näyttäytyy? No toi oli tosi iso kysymys, kiitos siitä. Joo, kierrätys on jo tänään erittäin tärkeää ja erityisesti tulevina vuosina sen merkitys vaan korostuu. Saadaan niin kuin käytöstä poistuneet ajoneuvot mahdollisimman tehokkaasti kiertoon ja uusia materiaaleja uudelle elinkaarelle. Et sehän se niin kuin on se meidän toiminnan ydin. Paljon puhutaan nykyään tämmöisistä strategisista materiaaleista ja kierrätys on siinä ihan tietysti oleellinen osa. Euroopasta tai Suomestakaan ei saisi päätyä kierrätysmateriaali minnekään muualle, vaan se pitäisi pystyä täällä hyödyntämään. Miten sä näet niin kuin teidän roolin ikään kuin tämmöisenä ammattimaisena toimijana edistää tätä? Autohan on hyvä esimerkki sovelluksesta tai laitteesta tai tämmöisestä kohteessa, joka on täynnä erilaisia materiaaleja, mukaan lukien näitä kriittisiä tai strategisia raaka-aineita. Ja mitä tehokkaammin me pystytään ne kierrättämään ja saadaan puhtaina seuraavalle elinkaarelle, niin sen parempi se on sekä meille kierrättäjänä että koko yhteiskunnalle ja siihen me niin kuin panostetaan jatkossakin. Miten te valmistaudutte ikään kuin teknologisiin muutoksiin? No me ollaan investoitu huimasti. Esimerkiksi nyt me ollaan täällä meidän sähkö- ja hybridiautojen esikäsittelypisteellä täysin uusi laitos, mutta tänne Heinolan integroidulle tehtaalle me ollaan investoitu tosi paljon sekä tähän niin kuin esikäsittelyyn sekä sitten tähän kierrätyksen jälkeen niin kuin laaduntuottokykyyn. Ja suomeksi se tarkoittaa sitä, että me saadaan ne monimetallikohteista, kuten esimerkiksi autoista, me saadaan materiaalit erikseen puhtaana jatkojalostukseen paikallisesti, hyvin tehokkaasti ja ympäristöystävällisesti. Miten se ympäristöystävällisyys näkyy näissä prosesseissa? No meidän prosessissa näkyy, kuten jo sanoin, tuo integroitu, että meillä on kaikki toiminnot tässä samalla tontilla, esimerkiksi täällä Heinolassa, tai meillä on tämmöinen integroitu prosessiketju. Meillä on hukat on äärimmäisen pieniä, me pystytään prosessoimaan materiaaleja pitkään, me pystytään ottamaan lähes kaikki materiaalit talteen, eli se materiaalinen saanti on hyvä, plus me saadaan nopeasti ne materiaalit uudelleen kiertoon. Eli autokierrätys voi luottaa siihen, että nämä prosessit on tehokkaita ja turvallisia ja ympäristöystävällisiä vielä pitkälle tulevaisuudessa. Nyt ja jatkossa yritetään tietysti elää tämän niin kuin auto- ja ajoneuvokehityksen syklien mukaan. Että totta kai meille tulevat autot on yli 20 vuotta vanhoja keskimäärin. Eli tietyllä tavalla me eletään sillä lailla niin kuin menneessä maailmassa, mutta tietysti katsotaan sinne tulevaan koko ajan, että pystytään kehityksen mukana, niin kuin nytkin kun ollaan täällä, niin me valmistaudutaan näiden sähköautojen tuloon kierrätykseen, vaikka se ei tänä päivänä vielä suuressa mittakaavassa tapahdu. Vielä lopuksi voisi kysyä, että miksi on tärkeää, että autot kierrätetään virallisen järjestelmän kautta? Se on tosi tärkeää, voisi sanoa 3 syystä. Ensinnäkin nimenomaan ympäristön ja niin kuin tämän kierrätyksen tehokkuuden kannalta, se olisi niin kuin yksi syy. Toinen syy on tämä elinkaaritehokkuus, eli ne saadaan todella oikein vastuullisesti sille seuraavalle elinkaarelle ja ne pystytään hyödyntämään tehokkaasti. Ja tietysti sitten 3. seikka on, että kun se menee tämän virallisen järjestelmän kautta, niin tulee kaikki yhteiskunnalliset velvoitteet tulee hoidettua, verot maksettua. Se ei ole niin kuin siellä harmaan talouden puolella missään nimessä. Asianmukaisesti saadaan ajoneuvot pois rekisteristä ja tietysti sitten se lisää toimeliaisuutta täällä Suomessa ja luo sitä kautta työtä ja lisää liikevaihtoa. Että se voisi summerata, että se on niin kuin koko yhteiskunnan kannalta niin kuin paras ratkaisu. Kiitos Tuomas. Kiitos. Tähän on hyvä lopettaa ja tähän on hyvä myös yhtyä. Kiitos kun tulitte käymään täällä meillä. Kiitos. Kiitos.